jos mä oon nähnyt jotain naisia, ketkä on upeita tai tosi itsevarmoja silloin, kun mä en ole ollut, niin kyllä mulla tulee semmoinen, että miten toi on muka niin kuin noin itsevarmoja. Mutta mulla ei ole ikinä tullut sitä silleen vihan kautta, vaan sitten mulla on tullut sitä, että mäkin haluan. Mäkin haluan, mutta kyllä siellä on pohjalla sellainen, että miksi, miten toi, miten sä kehtaat? Eikö se ole niin kuin, eikö se ole jännitä?